Termos ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Saako olla edes pikkusen innoissaan? DJI julkisti tällä viikolla uuden dronen. Ja tää drone kantaa nimeä Mavic Air. Ja ainakin paperilla ja videolla se tuntuisi meikäläiselle aika passelilta tapaukselta. Mutta katsotaan vähän, että mistä tää on oikein tehty. No drone-markkinoilla on jo jonkun aikaa menty semmoiseen kompaktimpaan suuntaan, mitä mä en sinänsä ihmettele yhtään, koska onhan tämmöisen kantaminen mukana vähän vaivalloista. No ensin markkinoille ilmestyy GoPron Karma, ja sitten heti melkein sen jälkeen DJI julkaisi Mavicin, ja sitten Mavic käytännössä pyyhki sillä Karmalla lattioita. Ja Mavic olikin suhteellisen, ja on vieläkin suhteellisen suosittu esimerkiksi vloggaajien keskuudessa, koska onhan se nyt ihan älyttömän näppärän kokoinen. Mä itsekin olen vlogihommissa käyttänyt droneja jonkun verran, mutta niin kuin mä sanoin, niin tämän Phantomin mukana kantaminen, se on pikkusen hankalaa. No sitten Mavicin jälkeen DJI julkaisi vielä pienemmän Sparkin. No tää ei tosin ole kokoon taitettava, mutta älyttömän pieni. Ja tarjoaa kuitenkin Full HD-videokuvaa. Ja tääkin on ollut mun käsittääkseni suhteellisen suosittu laite, eikä varmaan vähiten suhteellisen edullisen hinnan takia. No nyt sitten tuntuu, että DJI on kyllä löytänyt niin sanotusti sen kultaisen keskitien tämän Mavic Airin kanssa. Elikkä Air menee siihen Mavic Proon, Mavicin ja Sparkin välimaastoon. Ja hintakin on suhteellisen kohtuullinen. Eli Jenkeissä tämä jää alle $800 ja Suomessa se hinta asettuu noin suurin piirtein 850 €. Tietysti Flymore-kompopaketti on vähän yli tonnin, mutta kuitenkin suhteellisen kohtuullinen hinta. No varmasti yksi eniten kohahduksia aiheuttaneista ominaisuuksista on Mavic Airin videokuvan bitrate. Eli bittivirta. Se on 100 megabittiä sekunnissa. Eli tämmöisestä bitrateista on saatu nauttia tähän mennessä vaan Phantom 4 Platinumin kanssa. Eli siis se bittivirta tarkoittaa käytännössä sitä, että kuvan laadun pitäisi olla parempaa, koska mun käsittääkseni siihen videoon pakataan silloin enemmän informaatiota, kun bittivirta on suurempi. Esimerkiksi Mavic Prossa tämä bitrate on vaan 60 megabittiä sekunnissa. Niin tämän pitäisi tosiaan taata se, että Mavic Airin kuvanlaatu on erittäin hyvä. Ja sen, mitä mä nyt oon kattellut tuosta esimerkiksi Casein videolta tai muualta, niin onhan se aika hyvän näköistä settiä. No sitten Mavic Airillä onnistuu myös Full HD 120 kuvaa sekunnissa hidastusvideot, mikä on sekin erittäin jees. Ja tämän kameran vakaaja on kolmiakselinen. Eli senkin suhteen pitäisi olla homma kyllä aika hyvin paketissa. Ja kuvan pitäisi olla erittäin vakaata. No aikanaan Sparkissa esitelty eleohjaus on tuotu myös Mavic Airiin nimellä Smart Capture. Eli tällä sä pystyt sitten erilaisilla eleillä ohjailemaan dronea. Ja tässä on myös erilaisia automaattisia kuvatiloja, kuten Boomerang ja muita vastaavia. Niin näillä taas saa sitten semmosia erilaisia videokuvakulmia omiin videoihin. Ja Mavic Airissa on myös enemmän sensoreita käsittääkseni mitä muissa, tai sitten ne toimii fiksummin mitä muissa, mutta tämän pitäisi myös mahdollistaa parempi esteiden väistely. No tämän dronen huippunopeus on aika messevät 68 km/h, eli suhteellisen kovaa mennään sporttimoodissa. Ja kantamaksi luvataan niinkin paljon kuin 4 km. No tosin ehkä Suomessa sitten ei päästä ihan tämmöisiin lukemiin, mutta joka tapauksessa näin on luvattu. Lentoaikaa Airille luvataan 21 minuuttia, eli siinä mennään samassa suhteessa, mitä nyt noiden muidenkin droneen kanssa. Eli mitään massiivista parannusta tässä suhteessa ei ole tullut. Eli kaiken kaikkiaan Mavic Air on pienempi, parempi ja ennen kaikkea halvempi kuin sen isoveli Mavic Pro. No aika sitten näyttää, että lunastaako Mavic Air sille asetut odotukset, mitä ainakin meikäläisellä on suhteellisen paljon. Ja kyllä nyt kaikki videomateriaalit ja arvostelut, mitä tästä nyt on jo tube väärällään, niin kyllä se aiheuttaa meikäläisessä Shut up and take my money! Reaktion. Se on sitten eri asia, mitä vaimo on tästä asiasta mieltä. Toivottavasti se ei katso tätä videoa.
Jos mä vaan mistään tommosen Airin saan testiin, niin aivan satavarmasti sen otan. Tai sitten tosiaan hommaan itselleni semmosen. No, kerroppa omia mielipiteitä ja tuntemuksia tästä. Herättääkö intohimoa suuntaan tai toiseen? Pistä tohon alas kommenttia. Kiitos kun katsoit videon. Jos tykkäsit, heitä yläpeukku. Ja kanavankin voi tilata, jos meno miellyttää. Ei muuta, kun nähdään ensi videon merkeissä. Karre kiittää. Ja kuittaa.